Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime jaksossa pyydettiin teiltä osakeideoita teknisen analyysin osioon. Tänään katsotaan niitä, niin eiköhän veet. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Jos pörssejä on seurannut tarkkaan, niin SP500, sehän on tässä viime viikot, niin sehän on sahannut oikeastaan vaan edes takaisin. Ja nyt sitten eilen ensimmäistä kertaa, niin saatiin oikein kunnon semmonen jykevä kynttilä sinne muodostumaan, kunnes sitten yhtäkkiä ihan päivän päätteeksi, niin silti myyjiä löytyy enemmän ja hinta lähtikin takaisin siihen rangeen, missä ollaan jo muutamat viikot pyöritty. Niin tämä on vähän samantyyppinen tilanne kuin silloin, kun hinta yritti päästä siitä 200 liukuvasta keskiarvosta ja laskevasta trendiviivasta läpi ylöspäin. Ja päivän päätteeksi tuli hirveä myyntipaine, saatiin hirveä myyntihäntä sinne, niin tämä on aika samanlainen tällä hetkellä. Niin voisiko olettaa, että tämä tilanne olisi taas jälleen samanlainen, että hinta jatkaisi tästä sitten alaspäin? Joo, tosiaankin monta viikkoa mentiin ihan semmoisessa sivuttaisrangeissa, 100 pisteen range ylös alas koko ajan. Nyt eilen vihdoinkin päästiin ulos siitä rangeista, breikattiin ylöspäin ja kuten sanoit, niin päivän päätteeksi kuitenkin palattiin oikeastaan siihen rangein ylälaitaan takaisin. Hieman huolestuttavaa, etenkin toi päiväkynttilä näyttää hieman rumalta semmoiselta niin kuin kynttilältä, missä on pitkä häntä yläpuolella, mutta loppupeleissä ei se peli ole vielä pelattu kuitenkaan ja tällä viikolla tulee aika paljon mielenkiintoista dataa, joka varmasti liikuttaa markkinaa jompaan kumpaan suuntaan hyvin vahvasti. Eli tänään tiistaina kun kuvaillaan, niin Powell puhuu, se on yleensä liikuttanut markkinaa aika paljon. Ja sitten se kaikista isoin eventti tällä viikolla on noin jenkkien inflaatioluvut, jotka viimeiset kuukaudet on aiheuttanut ihan massiivisia liikkeitä markkinoilla. Eli se mikä on varmaa, niin varmasti saadaan vielä isoja liikkeitä tällä viikolla ja katsotaan, että lähteekö se breikkaamaan sittenkin takaisin sinne alaspäin vai vahvistuuko tämä niin kuin ylöspäin breikki tuossa loppuviikon aikana. Ja tässä äskeiset alkulätinät visuaalisessa muodossa, eli SP500 ja päiväkynttilät, ja niin kuin näkyy, niin aika häijyn näköistä tuommoista myyntihäntää tuohon tullut, mutta hinta ei kumminkaan ainakaan tänään vielä ole tuosta niin kuin hirveästi alemmas lähtenyt valahtamaan, että peli on auki, niin kuin sanoit. Joo, tosiaankin jos laitetaan niin kuin härkälasit päähän, niin olisi ollut mukava saada kynttilä, joka closaa selkeästi tänne molempien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle. Nyt käytiin siellä, mutta ollaan palauduttu takaisin tähän samoille kohdille, missä tämä rangein yläreuna on, sekä missä nämä liukuvat keskiarvot tässä menee. Eli loppuviikon aikana olisi kiva nähdä, että tämä hinta lähtee palautumaan takaisin tuonne ylöspäin kohti 200 liukuvaa keskiarvoa, joka nyt, jos siihen osutaan, ties kuinka monetta kertaa, niin uskon, että tällä kertaa se voisi pitää se breakoutti siinä, jos sinne ylipäätänsä päästään. Et toki toi eilinen kynttilä avaa myös potentiaalin sille, että täältä käytiin hakemassa kaikki shortistopit ja longit meni longiksi ja nyt vedetäänkin sitten kovaa vauhtia toiseen suuntaan ja täältä alareunasta tätä rangea läpi. Mutta jos katsotaan tuntigraafeilla, mistä on ehkä vähän vielä selkeämmän näköinen tämä range, missä ollaan oltu, eli tosiaankin täältä joulukuun puolivälistä lähtien, eli lähes kuukausi mentiin kuitenkin tässä niin kuin hyvin sivuttaisliikkeessä, ja nyt saatiin selkeä liike, joka alkoi oikeastaan perjantaina iltapäivästä, ja jota jatkui tuohon eiliseen kello 18 asti, niin tästä liikuttiin kuitenkin 170 pistettä ylöspäin, nyt ollaan pakiteltu se 70 pistettä alaspäin, eli siinä mielessä, jos miettii tämmöistä niin kuin normaali aaltomaista liikettä, mitä markkina tekee, niin ei tämä näytä oikeastaan niin pahalta täällä tuntigraafilla, kuin mikä se yksittäinen päiväkynttilä, mikä tähän piirtyi, niin miltä se näyttää. Et siinä mielessä kuitenkin ollaan täällä rangein yläreunassa selkeästi tällä hetkellä nousevan 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja tässä on kyllä potentiaali siihen, että tämä breakoutti pitää ja jonkunlaisen testin jälkeen jatkettaisiin hintaliikettä ylöspäinkin. Et se, mitä karhut haluaisi tässä vaiheessa nähdä, on se, että saataisiin nopea liike alaspäin ja lähdettäisiin breikkaamaan tätä 3800 tasoa täältä alaspäin. Et silloin se vahvempi alaspäin suuntautuva liike muuttuu taas niin kuin hyvin paljon todennäköisemmäksi. Ja muissakin indekseissä, etenkin Nasdaqissa, joka on kaikista heikkoin, niin aletaan silloin lähentelemään jo sitä lokakuun pohjaakin. Mutta käytännössä tämä SP500 niin on hyvinkin tukevasti täällä vielä paljon lokakuun pohjien yläpuolella
yläpuolella, ja kuten viime jaksossa katsottiin niitä erilaisia skenaarioita, karhumaista skenaarioa, härkämäistä skenaarioa, niin tässä on periaatteessa vielä pikkasen tilaa alaspäinkin pakitella, ja siltikin niin kuin pitää semmoinen niin kuin härkämäinen rakenne tässä markkinassa vielä. Mutta viime viikolla keskityttiin tähän SP500 analysointiin, katsotaan nopeasti nyt näitä muitakin indeksejä, niin saadaan pikkasen sitä kuvaa, että minkälaisessa asennossa täällä ollaan. Eli tämä Nasdaq tosiaankin kaikista heikoimpana näistä. Tuolla viime perjantaina käytiin jo suhteellisen lähellä näitä pohjia missä ollaan kolkuteltu tuossa loppuvuonna. Ja eilinen liike taas pysähtyi tähän laskevaan 20 liukuvaa. Et siinä mielessä ikävän hyvin tämä tekninen taso taas piti täällä hinnan täällä sen alapuolella. Mutta sitten jos katsotaan se kaikista positiivisen näistä indekseistä, eli tämä Dow Jones, tämä näyttää taas huomattavan paljon vahvemmalta kuin nämä muut indeksit ja tosi erilaiselta kuin miltä toi Nasdaq näyttää. Tämä on taas kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella ja selkeästi myös 200 liukuvan keskiarvojen yläpuolella. Et siinä mielessä niin kuin teknisesti tämä näyttää taas niin kuin supervahvalta, mikä on tosi poikkeuksellista, että näissä indekseissä on näin rajut erot. Ja jos katsotaan Eurooppaa tällä kertaa, niin nämä vasta vahvoilta näyttääkin. Eli DAXikin on noussut tässä jo monta kuukautta ja tämä näyttää jopa Dow Jonesiakin vahvemmalta. Et tässä kun katsoo, että mihin suuntaan ne liukuvat keskiarvot osoittaa, niin tämä näyttää hyvinkin vahvasti jo tuommoiselta ennemminkin nousutrendiltä tällä hetkellä tällä puolella. Et tässä on jotain niin kuin selkeitä niin kuin vastustasoja vielä, eli tämä taso, missä oikeastaan nytten ollaan, sekä sitten tässä hieman yläpuolella tämä taso, missä näitä pohjia tehtiin tuossa vuonna 2021. Eli käytännössä niin kun, jos näiden tasojen yläpuolelle vielä tuo indeksi pääsee, niin sen jälkeen tämä on vielä huomattavasti vahvemman näköinen. Ja katsotaan Helsinkiä kanssa vaihteeksi, sitä ei ole katsottu vähän aikaan, niin tämäkin on aika samantyyppinen tämä rakenne täällä kuin tuossa DAXissa, eli selkeästi 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella ja kaikkien muidenkin liukuvien keskiarvoja, ja tämä näyttää kanssa niin kuin ennemmin niin kuin nousutrendiltä kuin laskutrendiltä. Täälläkin nähdään aika selkeä vastustaso, mitä ollaan käyty hakkaamassa monta kertaa viime vuoden aikana, ja nytten parin kertaan tässä jo marraskuussa ja nyt tammikuussa uudestaan. Eli tämä taso olisi aika tärkeä, tämä 33 000 ja vähän sen päällä päästä rikkomaan ylöspäin, jolloin tämä alkaisi näyttämään niin kuin vieläkin paremmalta ja potentiaalisemmalta nousutrendiltä sitten täällä Euroopan puolella. Eli summa summarum, niin nämä indeksit, missä ei ole ihan niin paljon tekkipainoa kuin vaikka tuolla Nasdaqin puolella. Joo, tosiaankin teknologia on se, joka on vetänyt noita indeksejä alaspäin, ja etenkin oikeastaan noin kaikista isoimmat yhtiöt tässä viimeisten viikkojen aikana. Et jos katsotaan vielä vertailuvuoksi tämmöistä ETF:ää, mikä on SP500-yhtiöt tasaisilla painoilla, eli jokaisella 500 yhtiöllä on sama paino tuolla indeksissä, niin nähdään, että tämä on noussut jo selkeästi 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle täällä, ja tämä on muidenkin liukuvien keskiarvon yläpuolella. Eli tosiaankin siitä voidaan päätellä se, että ne kaikista isoimmat yhtiöt on tästä viime viikkojen aikana ollut niitä heikkoja yhtiöitä, koska se SP500-indeksi, niin kuin se lasketaan normaalisti, eli niiden markkina-arvojen painotuksella, niin se on selkeästi heikomman näköinen. Ja siten voidaan vetää se johtopäätös kanssa, että tämmöinen niin kuin laajemmalla rintamalla noi osakkeet on oikeastaan pikkasen niin kuin teknisesti vahvempia kuin miltä pelkästään sitä indeksiä tuijottamalla näyttää. TC:ssä ei ole varmaan ikinä ollut hetkeä, kun ei voi sanoa, että nyt ollaan taas jännässä paikassa, koska jälleen kerran ollaan jännässä paikassa. Kun miettii sitä, että meillä on nämä tekkifirmat, jotka on teknisesti huonossa asennossa, näyttää harmillisen huonoilta, kun taas sitten nämä niin kuin savupiiputeollisuusindeksit, missä on sitten vähemmän tekkipainoa, niin ne näyttää taas vahvoilta. Niin kumpi tässä vaakakupissa painaa enemmän? Sekö, että siellä on sitä aineellista omaisuutta ja tekemistä, vai sitten tämä tekkifirmojen puhdistus, mikä on jo selkeästi alkanut? Joo, no se on hyvä kysymys ja kysymys on myös se, että kauan se tekkifirmojen puhdistus vielä jatkuu. Et itse ehkä kallistuisin siihen suuntaan, että se alkaa olla pikkuhiljaa lopussa. Sehän on kestänyt jo tosi pitkään, eli käytännössä moni niistä teknologiafirmoista aloitti sen laskun jo about 2 vuotta sitten helmikuussa. Et siinä mielessä se on kestänyt jo hyvin pitkään ja jos katsoo noita kaikista isompia firmoja, niin se miten nämä karhumarkkinat yleensä tapahtuu on se, että eka ne pienet firmat laskee, sen jälkeen ne isot firmat laskee ja viimeisenä justiinsa nämä kaikista suurimmat. Eli sanotaan, että kenraalit ammutaan viimeisenä, niin nämä kaikista suurimmat yhtiöt on niin kuin viimeisiä
vahvoja laskijoita, ja musta tuntuu, että se voisi olla nyt käynnissä se niin kuin vahva viimeinen lasku niissä isoissa yhtiöissä, ja mahdollisesti lähestytään sitä loppua myös siltä osin, joka tarkoittaa sitä, että ei välttämättä tehdä enää indekseissä uusia pohjia, koska ollaan nyt siellä niin kuin loppulaskun niin kuin viimeisessä legissä, jolloin jo kuten tästä nähdään, niin lailla rintamalla ollaan ennemminkin siellä niin kuin nousun puolella ja palaudutaan tuonne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle. Toki tässä voi vielä niin kuin tapahtua paljon, mutta itse niin kuin näkisin, että tässä vaiheessa tarvitaan jotain niin kuin vähän isompaakin katalyyttiä jo, että saadaan taas niin kuin lailla rintamalla nämä indeksit ja niin kuin kaikki osakkeet laskuun. Toki se voi tapahtua, mutta tällä hetkellä niin kuin mun mielestä merkit viittaa enemmän siihen suuntaan, että tonne niin kuin enemmän on painetta ylöspäin. No nyt kun on katsottu kaikki muutkin indeksit, niin katsotaanko vielä se Bitcoin? Joo, siihen ei olla vähän aikaan kommentoitu mitään, ja siinä mielessä ei ole ollut hirveästi kommentoitavaakaan, koska Bitcoin on mennyt niin kuin tosi tiukassa rangeissa, ja jostain näin semmoisen huomion, että Bitcoinin volatiliteetti ei ole koskaan ollut näin pientä. Eli niin kuin tästä näkee, niin tämä viime aikojen liike on ollut tosi pientä Bitcoinissa, ja ennemminkin niin kuin voisi sanoa, että ollaan menty sivuttain tässä viimeiset kuukaudet tämän FTX:n romahduksen jälkeen. Ja sekin on oikeastaan niin kuin ihan positiivinen merkki, että kaikki se, mitä tuolla Bitcoin-maailmassa on tapahtunut, niin ei ole aiheuttanut enää niin kuin tätä suurempaa laskua tai lisälaskua tuon FTX:n jälkeen. Että on oikeastaan niin kuin aika kuolleen näköinen loppupeleissä tämä kurssigraafi, eikä vielä herätä kiinnostusta ainakaan niin kuin mun osalta, että menisi tätä longiksi. Ennemminkin haluaisin nähdä, että tämä oikeasti lähtisi pikkuhiljaa tuolta nousuun, mikä saisi ehkä niinku kiinnostumaan uudestaan, koska tässä on kuitenkin vielä se riski, että tuntuu, että tuolla kryptomaailmassa noita pelaajia pelataan semmoista pudotuspeliä tällä hetkellä, että tuntuu, että sijoittajat vähän niin kuin kaikkoa monesta paikasta siellä, ja niin kuin nuo asiat on hoidettu sen verran retuperällä, niin kuin tuosta FTX-keisistä nähdään, joten niitä uusia ruumiita saattaa vielä tulla, joka saattaisi aiheuttaa vielä niin kuin uusia laskulegejä, joten tässä vaiheessa ennemminkin niin kuin seurailen sivusta mielenkiinnolla, mutta toivon lisälaskua ja ootan sitä, että jos sitä lisälaskua ei tule, että ennemminkin niin kuin päästään selkeämpään nousutrendiä siinä vaiheessa sitten lähden kanssa itse treidaamaan tätä uudestaan. Meillä on vähän aikaa ihan perus makrodataa katsottu täällä TC:n puolella, niin mitäs tuonne Jenkkilän työmarkkinalle kuuluu tällä hetkellä? No oikeastaan voisi sanoa, että makropuolella kaikki tuntuu menevän edelleenkin erittäin hyvin ja myös odotuksia paremmin. Et Jenkeistä saatiin viime viikon perjantaina taas toi joulukuun työllisyysraportti, siellä uusia työpaikkoja, 223 000, kun odotuksissa oli toi 200 000 työpaikan lisäys, ja se yli 200 000 kuukausitahti, niin se on tosi hyvä. Eli se kertoo ennemminkin siitä, että ollaan nousukaudella eikä missään niin kuin taantumatyyppisessä tilanteessa. Et niin kuin tuosta vasemmanpuolisesta graafista nähdään, niin siinä on vuositasolla toi työpaikkojen lisäys, ja nämä pari viimeistä vuotta niin on ollut hurjan vahvoja tuolla työmarkkinoilla, eikä vieläkään vaikuta siltä, että vaikka tuntuu siltä, että moni makrodata kertoo siitä, että ollaan menossa vähän niin kuin kohti huonompia aikoja, niin se ei ole ainakaan vielä selkeästi vaikuttanut noiden yrityksien palkkaushaluun. Ja samaan aikaan tuosta oikean puolemasta graafista nähdään, että edelleenkin niitä auki olevia työpaikkoja on käytännössä melkein eniten historiassa. Että ollaan pikkasen tultu tuolta ihan ennennäkömiltä tasolta alaspäin tässä viimeisten kuukausien aikana, mutta edelleenkin niitä avoimia paikkoja on tosi mukavasti. Eli siinä mielessä toi työmarkkinan vahvuus luultavasti tulee jatkumaan kyllä tässä niin kuin seuraavienkin kuukausien aikana. Fed periaatteessa toivoo, että siellä vähän sitä heikkoutta alettaisiin pikkuhiljaa näkemään, jotta sitä koronnostovauhtia voidaan himmata ja korkoja ehkä jossain vaiheessa myös laskeekin, mutta tässä vaiheessa vaikuttaa siltä, että talous edelleenkin rullaa tosi vahvasti, etenkin niin kuin työmarkkinan näkökulmasta. Et toki tämä työmarkkina on semmoinen ehkä yksi niin kuin eniten perässä laahaavista indikaattoreista, että siinä mielessä tämä ei ole paras semmoinen niin kuin, talousnäkymää ennustava tekijä, mutta vaikka tämä taso, missä tuo avoimien työpaikkojen määrä on, niin tästä on niin kuin vaikea
niin kuin nähdä, että ainakaan hyvin nopeasti se työmarkkina tuosta romahtaisi alta. Et siinä mielessä niin kuin näyttää hyvältä ja niin kuin tukee ennemminkin sitä teesiä siitä, että talous niin kuin pienestä tai miedosta taantumasta huolimatta niin voi jatkaa aika nätisti niin kuin eteenpäin ja ehkä pompata jopa siihen niin kuin uuteen nousuunkin sieltä pienen dipin jälkeen. Ja toinen makroindikaattori, mitä tarkasti seurataan täällä ja mikä kaikista eniten noita markkinoita heiluttaa, on tosiaankin toi inflaatioluku, joka tullaan saamaan siis tämän viikon torstaina kello 15.30. Ja tosiaan katsoin noita viimeistä 3 inflaatioraporttia, mitä markkinoilla on tapahtunut, niin pieni liike SP500 puolella oli 160 pistettä ja suurin yli 220 pistettä. Et käytännössä, jos katsoo sitä rangea, missä mentiin toi melkein kuukausi, niin se oli vähän yli 100 pistettä, niin se kertoo siitä, että minkälaisia noi on ollut nuo päivät, mitä silloin inflaatioraportissa saadaan. Eli varmasti niin kuin tälläkin kertaa liike on suuri ja kysymys on vaan, että mihin suuntaan lähdetään. Että tuleeko parempaa inflaatiodataa, eli matalammat luvut, jolloin lähdettäisiin luultavasti ylöspäin, tai yllättääkö inflaatio sitten taas tuosta joulukuun osalta ylöspäin, eli silloin markkina saattaisi lähteä taas laskuun. Odotuksissa on itse asiassa, että tuo kuukausitason inflaatio olisi vaan 0%, eli ei ole inflaatiota lainkaan. Jos katsotaan tätä dataa tästä graafilta, niin tässä nähdään tosiaan tämä kuukausitason inflaatio Jenkeissä, joka viime kuukausina on ollut viimeksi toi vain 0,1%, 0,4% sitä aikaisemmin, sitä ennen 0,1 ja tuossa on 1,0 kanssa välissä. Ja tässä oikeastaan niin kuin nähdään, että mistä tuo niin kuin korkea inflaatio on syntynyt niin kuin kuukausitasolla, niin tämä vahva niin kuin kuukausitason inflaation kasvu tässä kertoo sen, että miten päästiin tuonne 9,1%, ja samaan aikaan tämä viimeisen 5 kuukauden inflaatiodata kertoo taas siitä, että se on selkeästi jo maltillistunut, jos verrataan vaikka tänne niin kuin vuosiin 2018-2019, missä nähdään tuommoisia samanlaisia lukemia, että se saattaa olla tuolla 0,4, toki useimmissa kuukausissa huomattavasti sitä alle, jolloin tästä niin kuin jo nähdään, että tämä inflaatiodata, mitä ollaan saatu jo useamman kuukauden ajan, niin kertoo siitä, että se inflaatio on hyvinkin nopeasti maltillistumassa. Ja nyt torstaille odotetaan tosiaankin, että tuo vuosi-inflaatio laskee 6,5%. Eli se alkaa olemaan jo huomattavasti parempi kuin silloin, kun oltiin siellä yli 9. Ja pikkuhiljaa, kun tuolta alkaa tippumaan noita viime vuoden korkeita kuukausia pois, niin itsestäänkin se inflaatiotahti hidastuu ja maltillistuu niin kuin tosi nopeasti seuraavina kuukausina. Etenkin mennään muutama kuukausi eteenpäin, jolloin ne kaikkien hyödykkeiden hinnat, rahtien hinnat, kaikki oli niin kuin ihan tapissaan, jolloin ennemminkin ollaan monessa inflaatiokategoriassa siellä niin kuin deflaation puolella, ei inflaation puolella. Sanoit sanan deflaatio, ja sehän, kun se on niin kuin rahan ostovoiman vahvistumista, niin sehän on vasta sitten myrkkyä osakkeille siinä mielessä, että jos sieltä pelkästä käteisen pitämisestä saa niin kuin takuutuottoa, että se periaatteessa, että sä laitat sukan varteen, niin sun ostovoima saattaakin olla vuoden päästä vaikka parempi. Toisaalta, kun sä voisit laittaa osakkeisiin, jotka ei välttämättä tuota ihan niin paljon, niin voiko tämä olla semmoinen niin kuin leviävä syöpä, joka leviää sitten useampiinkin kategorioihin, jolloin sitten saataisiin niin kuin laaja-alaista deflaatiota, mikä sitten oikeasti olisi todella huono sitten osakemarkkinoilla? No hyvin kaukana ollaan vielä semmoisesta tilanteesta, että niin kuin tuosta nähtiin tästä kuukausi-inflaatiosta, niin edelleenkin hinnat nousee kuukausitasolla, vaikkakin nyt ehkä seuraavina kuukausina voidaan nähdä, kuten äsken sanoin, niin todetaan nollakasvua tuohon joulukuulle, ja kun mennään tuohon alkuvuoteen, niin siellä voi olla myös niitä miinusmerkkisiä kuukausia, mutta myös se vuositasoinflaatio on kuitenkin niin kuin, vielä semivahvaa, koska siellä on monta kategoriaa, jotka edelleenkin nousee, vaikka siellä on niitä laskevia kategorioita, niin ne oikeastaan balanssoi toisensa sitä aika mukavasti pois, eli vaikka asumiskustannukset on niin kuin selkeissä nousussa edelleenkin, palveluinflaatio on nousussa, kun sitten taas niin kuin tämä tavarainflaatio, energiainflaatio, tämmöisten niin kuin käytettyjen autojen hinnat ja muut on niin kuin kääntynyt jo deflaation puolella, ja energiahinnoissa tullaan näkemään nyt niin kuin hyvinkin pian. Et jos katsotaan vaikka öljyn hintaa, tuossa näkyy justiinsa vuoden graafi, eli nyt ollaan niin kuin alempana kuin missä oltiin vuosi sitten, että siinä mielessä tämä öljyn hinta on jo laskenut sieltä vuoden takaisesta, ja niin kuin tuossa nähdään, että kun mennään tuohon etenkin maaliskuuhun, huhtikuuhun, toukokuuhun, niin tuo öljyn hinta on laskenut sitten noin 40%, jos pysyttäisiin näillä samoilla tasoilla, missä nyt ollaan. Et siinä mielessä toi niin kuin auttaa aika paljon
tuon inflaation suhteen, kun monessa kategoriassa nähdään tuossa alkuvuoden aikana sitä, että enemmänkin hinnat on laskenut kuin noussut. Ja tuossa alla nähdään taas sitten noin rahtikustannukset, mitkä on laaja-alaisesti vaikuttanut oikeastaan kaikkeen tavaraan, mikä maailmalla liikkuu, kun nuo rahtihinnat moninkertaistui oikeastaan tuossa, kun oli kaikenlaisia pullonkauloja ja oli eka ylikysyntää ja ollaan puhuttu sitä bullwhip-efektistä, joka on nähty nyt. Ja nyt se oikeastaan niin kuin kääntynyt taas niin kuin tuohon normaaliin ja oikeastaan palautunut niin kuin normaalitasolle noin rahtien hinnat. Ja sekin tässä samaan tapaan kuin inflaatiolla kesti jonkun aikaa, että se vaikuttaa todellisuudessa sinne hintoihin. Tälläkin kestää tässä jonkun aikaa ennen kuin se näkyy todellisuudessa tuolla. Ja nyt oikeastaan, niin kuin, kun puhuttiin aikaisemmin siitä kustannusinflaatiosta, niistä kustannuspaineista yrityksille, niin tämä alkaa pikkuhiljaa kääntymään myös toiseen suuntaan monessa yrityksessä, että monien tämmöisten pakollisten kustannusten hinnan nousu saataakin kääntyä joissain yrityksissä niin kuin hintojen laskuksi, joka taas oikeastaan niin kuin parantaa sitä yrityksien katteita ja sitä kautta myös tuottoja, joka voi olla sitten taas ehkä tämmöinen niin kuin jopa yllättäväkin tekijä, että jos tämä kehitys jatkuu niin kuin tämä nyt on niin kuin jatkunut tässä viimeiset kuukaudet, niin voidaan nähdä niin kuin positiivisiakin yllätyksiä. Ja ylipäätänsä, jos katsoo niin kuin rahavarannon määrän kasvua ja nyt supistumista, niin tämmöistä ei olla oikeastaan niin kuin nähty pitkään aikaa, että rahavaranto tosiaankin supistuu. Et me puhuttiin silloin, kun me nähtiin tämä jäätävä piikki, että tästä ei voi tapahtua mitään muuta kuin inflaatio. Okei, se seurasi, mutta se seurasi niin kuin selvällä viiveellä siitä, niin nyt nähdään taas, kun ollaan niin kuin tällä niin kuin semmoisissa lukemissa, missä ei olla oltu käytännössä 60 vuoteen, niin tästä ei voi oikeastaan seurata mitään muuta kuin hyvin nopeata inflaation laskua siinä vaiheessa, kun se pienellä viiveellä tulee sieltä läpi. Tuo inflaatio on ahdistellut markkinoita jo aika pitkään, ja oikeastaan vuoden 2022 niin se taisi olla ehkä suurimpia juttuja tuon Venäjän hyökkäyksen lisäksi, mitkä on vaikuttanut markkinoiden tilaan. Niin onko tämä enää vuonna 2023 kuinka relevanttia seurata näitä? Et onko tässä se, että jos sieltä tulee huonoja lukuja, niin markkina reagoi negatiivisesti, mutta jos sieltä tulee hyviä lukuja, niin markkina odottaa jo, että sieltä tulisi parempia lukuja, jolloin se liike ei välttämättä olekaan niin positiivinen? No kyllä me ollaan nähty niihin heikkoihin inflaatiolukuihin myös niitä isoja positiivisia liikkeitä tuolla markkinoilla. Kun menee katsomaan just noin viimeiset 3 inflaatioraporttia, niin näkee, että siellä ollaan välillä mennyt tosi rajusti ylöspäinkin, kun ollaan saatu odotuksia parempia lukuja. Ja kuinka relevantti tuo inflaatio on tällä hetkellä, niin se tuntuu kaikista relevanteimmalta, koska se on eniten markkina liikuttava makrotekijä tällä hetkellä ja on ollut tähän asti. Et siinä vaiheessa, kun nämä inflaatioluvut ei enää juurikaan heiluta markkinaa tai se liike on huomattavasti pienempi, niin voidaan niin kuin miettiä, että kuinka relevanttia se enää on. Että tosiaan kun markkina aina vähän niin kuin laput silmillä katsoo vaan niin kuin yhtä tai muutama asiaa kerrallaan, niin se on ollut inflaatio tosiaankin se story tuossa 2022 ja nyt 2023 se tuntuu edelleenkin ehkä siltä relevanteimmalta tekijältä markkinoiden näkökulmasta, koska nimenomaan tämä on se ehkä suurin tekijä, joka vaikuttaa taas keskuspankkien rahapolitiikkaan, joka on oikeasti niin kuin se kaikista tärkein tekijä, mutta tämä on niin kuin sitä keskuspankkien rahapolitiikkaa ohjaava tekijä, tämä inflaatiokehitys, joten niin kuin se säilyy edelleenkin niin kuin tosi tärkeänä mun mielestä ainakin tässä vuoden alussa, että nämä luvut saattaa olla niin kuin se tekijä, joka niin kuin liikuttaa markkinan nousutrendiin tai kääntää takaisin niin kuin laskutrendiin ja kohti uusia karhumarkkinan pohjia. Inflaatiollahan on ollut suora vaikutus myös kuluttajan tuon pörssin lisäksi, niin millainen fiilis kuluttajilla on ollut nyt? No kuluttajan fiilis on edelleenkin aika heikko, mutta ehkä niin kuin se positiivinen asia tässä on, että se on paranemaan päin. Et jos tässä katsoo Jenkkien kuluttajaluottamusta, niin tuo pohja, joka nähtiin tuolla noin 50 pisteessä, niin oli viime kesäkuussa. Eli käytännössä tässä ollaan jo semmoinen 5 kuukautta tultu ylöspäin tuossa kuluttajaluottamuksessa, joka muuten teki kaikkien aikojen pohjan tuossa mittaushistorian aikana. Eli kuluttajat oli niin kuin tosi alakuloisia kyllä tuossa kesäkuussa, mutta pikkuhiljaa tämä näyttää ainakin siltä, että se pohja olisi syntynyt ja mahdollisesti niin kuin lähdetään elpymään tästä. Ja se positiivinen asiahan tässä on se, että tässä on tosiaankin merkattu se, että näistä pohjista kuluttajaluottamuksessa, niin mikä se on se seuraavan 12 kuukauden tuotto ollut osakemarkkinoilla, niin kuten nähdään, niin se on yleensä keskimäärin todella hyvä, eli aina 2-numeroisia plussalukemia ja parhaimmillaan päästään tuommoiseen yli 30% tuottoon 12 kuukautta eteenpäin noista kuluttajaluottamuksen pohjista. Ja
olettaen, että nyt ei uudestaan tipahdeta kuluttajaluottamuksessa tuonne niin kuin, uusiin pohjiin, niin meillä on toi kuluttajaluottamuksen pohja syntynyt, jolloin keskimäärin ne osakemarkkinatuotot tästä eteenpäin voisi olla niin kuin hyvinkin positiivisia. Et silloin kun ollaan kuluttajaluottamuksessa näissä niin kuin negatiivisimmissa sentimenteissä ja luottamusluvuissa, niin se positiivinen uutinen on ehkä se, että yleensä niistä lähdetään elpymään ja lähdetään niin kuin kohti parempaa. Ja niin kuin viime jaksossa esittelin, se mun niin kuin positiivisen teesin tälle vuoden, se nimenomaan perustuu siihen, että se inflaatio hellittää jopa odotettua nopeammin, kuluttaja alkaa voimaan paremmin ja sitä kautta talous lähtee sitten kasvuun. Ja tämä on tosiaankin niin kuin globaali ilmiö, että ei oikeastaan väliä, että mihin suuntaan katsoo. Että tässä on seuraavana esimerkkinä suomalaisten kuluttajan luottamus, joka sekin on mittaushistorian niin kuin pohjiin tullut just tässä ihan viime kuukausina. Eli siinä, missä Jenkeissä inflaatio alkoi aikaisemmin, niin se myös ehkä pohjasi aikaisemmin tuo kuluttajan luottamus samaan tapaan kuin myös se inflaatioluvut teki sen huipun aikaisemmin Jenkeissä. Euroopassa ollaan tultu pikkasen niin kuin jälkijunassa tässä, mutta tässäkin ollaan tosiaankin semmoisissa luvuissa, että se ehkä positiivinen tarina on se, että yleensä näin matalista kuluttajaluottamuksista ennemminkin alkaa se elpyminen, kuin että jatketaan enää tästä eteenpäin. Ja Kiinassa oikeastaan sama tarina, eli sielläkin ollaan tehty mittaushistorian heikoimpia kuluttajaluottamuslukuja, ja siten tämä on kyllä niin kuin globaali ilmiö, ja nyt kun ollaan näissä lukemissa, niin tosiaankin yleensä historiassa ennemminkin se elpyminen alkaa täältä, eikä enää se varsinainen romahdus alan näistä heikoista kuluttajaluottamuksista. Toki tässä ollaan viime vuosina nähty niin rajuja asioita ja ihmeellisiä juttuja, että mitä vaan voi tapahtua, mutta niin kuin yleensä niin kuin kuitenkin näin heikot luvut ennemminkin kääntyy sitten ylöspäin, ja luulen, että nimenomaan se inflaatio on ollut tässä niin kuin vahvin tekijä tässä kuluttajaluottamuksen heikkenemisessä globaalisti, ja nyt jos se lähtee tässä niin kuin nopeata vauhtia paranemaan, niin varmaan se kuluttajienkin senttimentti lähtee aika nopeasti paranemaan sitten. Tänään teknisen analyysin osiossa tarkastellaan niitä osakkeita, mitä te pyysitte siihen viime jakson kommenttikenttään, ja tuossa jakson alkupuolella mehän katsottiin indeksejä aika laajasti, niin turha ehkä sinne puolelle lähteä, niin lähdetään suoraan katsomaan näitä yksittäisiä osakkeita. Täällä kommenttikentässä oli tällainen, että olisi kiva kuulla jotain teknistä analyysiä isoista firmoista, kuten Coca-Colasta ja Metasta, ja Suomi-puolella olisi kiva tietää, lähtekö Finnair nyt nousukiitoon vai syöksyyn. Tässä meillä on ensimmäisenä Coca-Cola, niin miltä tämä sun mielestä näyttää? Omaa silmää tämä näyttää aika positiiviselta siinä mielessä, että ainakin ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen päällä. Joo, kyllähän tämä on ollut aika vahva tämä Kokiksen nousutrendi tässä viimeisen 12 vuoden ja tuolta finanssikriisin pohjista. Oikeastaan vaan tuossa koronassa tämä osake kaikkien muiden ohella syöksy rajusti. Ja tässä viimeiset kuukaudet kaikki nämä defensiiviset osakkeet on ollut aika vahvoja, ja Coca-Cola lukeutuu ehdottomasti siihen kategoriaan, eli niin kuin semmoista aika turvallista ja varmaa tuottoa sieltä on saanut niin osikon muodossa kuin nyt myös kurssin nousun kautta. Et siinä mielessä nyt nämä tasot, missä Kokis on tällä hetkellä, niin on arvostuskertoimien näkökulmastakin aika korkealla kyllä, ja defensiivisiä osakkeita ollaan suositussa tässä niin kuin epävarmassa ympäristössä, ja sitä kautta, jos tämä ympäristö lähtee purkautumaan niin kuin kurssin nousun kautta, niin se voi olla, että Kokis ei ole yksi niistä niin kuin kovimmista nousijoista, mutta jos niin kuin jatketaan tätä alakolosta sentimenttiä tuolla markkinoiden puolella, niin Kokis varmaan pitää pintansa silloin ihan mukavasti, ja niin kuin sillä on mahdollisuus jatkaa vielä ylöspäinkin, että keskimäärin niin kuin tämmöinen yhtiö, joka ei hirveästi kasvata tulostaan ja on tämmöinen niin kuin turvallinen, defensiivinen, vähän ehkä tylsä yhtiö, niin näissä oikeastaan niin kuin nähdään tämmöisiä 10% liikkeitä ylös alas, ja ne menee jonkun verran tämmöisessä niin kuin rangeissa, että ei samalla tavalla kuin jossain kasvuyhtiöissä, niin nähdään niin kuin uskomattomia kurssinousuja, että se perustuu ennemminkin siihen niin kuin osinkoon ja pieneen kurssinousuun sitten niin kuin pitkässä juoksussa. Et sitten ennemmin niin kuin tämän tyyppisiä yhtiöitä, vakaita yhtiöitä kannattaa ostaa sit niistä dipeistä, eikä ehkä pyrkiä ostamaan niitä silloin, kun ne on siellä niin kuin tai lyhyen aikavälin huipuilla, kuten ehkä niin kuin nytten ollaan. Eli kun ollaan kaikki liukuvien keskiarvojen niin kuin käytännössä yläpuolella, ja tämä näyttää niin kuin teknisesti hyvältä, niin tämä ei välttämättä ole näissä yhtiöissä kaikista paras paikka lähteä ostamaan, vaan näissä ennemminkin kannattaa hakea teknisen analyysin kautta ja ehkä myös sieltä niin kuin isommilta timeframeilta sitten niin kuin niitä ostopaikkoja silloin, kun ollaan nähty jotain dippiä näissä yhtiöissä. Et sen takia niin kuin, ehkä niin kuin näitä tasoilta, ja etenkään kun oman härkämäisen näkemyksen
markkinan näkökulmasta niin lähtisi kokista niin kuin täältä läheltä kaikkia aikoja huippua ostamaan kuitenkaan. Sitten tässä oli se toinen jättiyhtiö, eli Meta. Se nyt on aika lailla toisesta äärilaidasta sitten, jos tuohon kokikseen vertaa. Että täällä ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, ja tämä nyt on ollut ainakin luonnehdittu vähän semmoiseksi niin kuin kasvufirmaksi, koska siellä on kumminkin ollut vielä ainakin tähän mennessä ihan kovia kasvulukuja. Tosin nyt saattaa tarina olla joku toinen. Joo, se näyttää siltä, että sieltä saatetaan nähdä myös niin kuin laskevaa tulosta, koska siellä on aika iso muutos tällä hetkellä menossa siitä liiketoimintamallista, missä ollaan oltu ja missä kasvu ollaan nähty ehkä sitten johonkin niin kuin toiseen metaversumimeininkiin ja siinä on vielä niin kuin investointivaihe ja ne mahdolliset tuotot niin kuin aika kaukana. Et jos katsoo viikkograafiin, niin tämähän on niin kuin edelleenkin aika vahvassa laskutrendissä ja tämä pomppu, mikä ollaan nähty, ollaan kuitenkin noussut tuommoinen 40% tuolta pohjilta, joten aika iso pomppuhan tässä ollaan nähty, että siinä mielessä tätä on niin kuin vaikea ehkä niin kuin tässä vaiheessa lähteä ostamaan, että ennemminkin jos uskoo, että niin kuin se paniikki meni jo ja ne pohjat on takana, niin tässäkin niin kuin ottaisi jonkunlaista korjausliikettä alaspäin ja sen jälkeen lähtisi ostamaan tätä. Tai sitten, jos on niin kuin hyvinkin aggressiivinen swing tradaaja, eli trade ei välttämättä ole kuin päiviä tai viikkoja, niin kauan kuin ollaan tässä nousevan 20 liukuvan keskiarvon yläpuolella, tässä tietysti voi löytyä jonkunlainen ostopaikka, kun saadaan vaikka parin päivän liike alaspäin tai vaikka ostopaineesta kertova kynttilä, joka niin kuin kertoisi sitä, että tämmöinen hyvin lyhyen aikavälin pullback voisi jatkuu sitten nousutrendiden tässä. Mutta niin kuin aika moni näistä kasvuyhtiöistä on tämän näköinen päivägraafilla, eli ollaan nähty niin kuin todella vahvaa pudotusta, ollaan tiputtu yli 50% selkeästi tuolla kurssigraafilla ja sitten ne on niin kuin teknisesti aika heikon näköisiä, vaikkakin se pohja on saattanut löytyä niistä jo ja mennään tämmöisessä niin kuin jonkunlaisessa sivuttaisrangeissa jonkun aikaa ennen kuin se varsinainen seuraava nousupyrähdys sitten niin kuin näissä alkaa. Sitten voitaisiin lentää tänne Suomen puolelle, ja täällä kysyttiin samassa kommentissa vielä tuosta Finnairista. Joo, Finnair on siitä mielenkiintoinen yhtiö, että on yksi suomalaisten suosituimmista yhtiöistä salkussa. Jos katsoo niin kuin tätä kurssikehitystä pitkältä aikaväliltä, niin tämä ei ole kovinkaan mairitteleva ja tämä on aika niin kuin syklinen toimiala ollut ja ylipäätänsä lentoyhtiöt ei koskaan ole ollut se ehkä kaikista helpoin tapa ja liiketoiminta tehdä voittoa. Eli monet lentoyhtiöt tekee niin kuin aika pienillä katteilla tulosta, ja nyt mitä viimeisen parin vuoden aikana ollaan nähty, niin kaikki lentoyhtiöt johtuen koronasta on tehnyt taas niin kuin ihan hirveitä tappioita. Et jos miettii sitä, että ylipäätänsä kannattaa sijoittaa semmoisiin yhtiöihin, jotka luo sitä omistaja-arvoa, eli tekee tulosta, niin ne hirveät tappiot, mitä ollaan tehty koronavuotena ja näinä oikeastaan parina seuraavana vuotena noissa lentoyhtiöissä, niin tässä menee niin kuin vuosia ennen kuin ne tappiot on kuitattu, ja sitä kautta nämä ei ole ollut oikeastaan koskaan hirveän hyviä sijoituksia nämä lentoyhtiöt. Viimeiset vuodet nämä on ollut karmeita sijoituksia lentoyhtiöt, että ennemminkin pysyisin poissa ja etsisin niin kuin muilta toimialoilta paljon kiinnostavampia kohteita kuin sitten nämä yhtiöt, jotka ei historiallisestikaan pystynyt oikein luomaan omistaja-arvoa ja edelleenkin niin kuin tekee tappiota. Mutta jos katsotaan ihan teknisen analyysin näkökulmasta, niin tässäkin voi sanoa vaan sen, että ollaan viikkograafilla erittäin vahvassa laskutrendissä ja ei tämä niin kuin kovin hyvältä tämä graafi näytä, että tänne vaadittaisiin jotain tiettyä hyvännäköistä härkämäistä kuviota, että se syntyisi tänne graafille, että voidaan ottaa semmoinen niin kuin järkevä riskituotto suhteen trade, eli semmoisen kuvion odottaminen periaatteessa niin kuin mahdollistaa sen tradein ottamisen näissä, että niin kuin liiketoiminnan ja pitkän aikavälin hoidauksen näkökulmasta en lähtisi tätä treidaamaan, mutta niin kuin lyhyitä kurssiliikkeitä toki voisi treidata, siihenkin ehkä löytyy parempia yhtiöitä, mutta jos nyt vaikka kuvataan semmoinen tilanne, että päästäisiin tänne kaikkien liukuvien yläpuolelle
muodostaa vaikka semmoinen bull flagi, mistä ollaan puhuttu näissä jaksoissa, eli tämän vahvan liikkeen jälkeen, kun ollaan menty ylöspäin, mennään hetki sivuttain, ehkä pienessä laskevassa kulmassa alaspäin, ja siinä vaiheessa voidaan ostaa kun se bull flagi breikkaa ylöspäin, meillä on silloin selkeä stoppi siellä osakkeessa, ja jota voidaan asettaa joku aika selkeä targetti kanssa siihen tradeen, joten niin kuin semmoisia tradeja voi ottaa niin kuin näissäkin yhtiöissä, jotka niin kuin on niin kuin tappiollisia yhtiöitä ja kurssigraafit on heikon näköisiä, mutta et jos nähdään niin kuin lyhyen aikavälin niin kuin paraneminen tuossa kurssigraafissa noin teknisesti, niin voidaan tämmöisiä niin kuin lyhyitä tradeja ottaa. Pysytään Suomessa, ja täällä kaveri kysyy, että olisi kyllä hieno kuulla, mitä terässektorille kuuluu nykyään, Outokumpu ja SSAB. Nämäkin Finnairin tapaan on niin kuin hyvin syklisiä sektoreita, ja ehkä näin voisi sanoa, että jälkisyklisiä, mikä tarkoittaa sitä, että yleisesti ottaen näissä tilauskannat on vielä silloin nousukauden päätteessä aika hyviä, ja sitten jossain vaiheessa, kun se sykli menee toiseen suuntaan, niin ne lopahtaa, ja se tulos, mitä ollaan hetken aikaa näytetty, niin romahtaa täysin ja painuu ehkä jopa tappioon puolelle. Sen takia nämä niin kuin pitkällä aikavälillä ei yleensä ole hyviä holdausosakkeita, mutta nämä on hyviä osakkeita, kun niitä omistaa oikeassa vaiheessa sykliä, koska sitten taas ne kurssiliikkeet saattaa olla hyvinkin vahvoja silloin, kun semmoisia nähdään, että vaikka toi niin kuin vuonna 2020 lähtenyt kurssiliike, niin nähdään, että se on ollut erittäin vahva ja siinä on 100% tuotot voinut napata. Mutta jos arvioidaan tätä kurssigraafia tuolla niin kuin lyhyellä aikavälillä, ja katsotaan, niin niitä oikeastaan näyttää aika samalta kuin vaikka DAXi ja Helsingin pörssin yleisindeksi, mitä arvioitiin tuossa aikaisemmin. Et siinä mielessä tämä on ihan niin kuin hyvän näköinen teknisesti tällä hetkellä, koska ollaan tämän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja suurin piirtein näiden muidenkin liukuvien keskiarvon yläpuolella selkeästi näkyy tällä hetkellä tuommoinen range, missä tämä on ollut hetken aikaa. Et jos se piirretään vaikka tähän graafille, niin se rangein yläreuna menee tuossa noin 4,90 tasoilla, että käytännössä, jos tuolta tasolta lähdetään breikkaamaan ylöspäin, niin tämä voisi olla hyvä longitrade, ja silloin on myös niin kuin vahvistuu vaan se tekninen asetelma tässä, kun päästään kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle taas, ja ne varmasti kääntyy nousuun, kun hinta on niiden yläpuolella, jolloin tuossa on niinku selkeä paikka, että miten itse lähtisin treidaamaan. Et en ostaisi sitä nytten, vaan ostaisin tuon potentiaalisen breakoutin sitten tuosta 4,90 kohdalta. Ja se toinen, mitä kysyttiin samassa viestissä, eli SSAB, tämän kurssigraafi on hieman erinäköinen, ja tästä ei samalla tavalla kuin tuosta Outokummusta niin löydy mitään selkeää tasoa tällä hetkellä tai selkeää kuviota, mitä voisi lähteä treidaamaan. Tässäkin niin kuin odottaisin, että tähän muodostuu joku selkeä kuvio, jota voisi lähteä treidaamaan sitten. Että tällä hetkellä semmoista kuvioa ei tässä niin kuin selkeästi ole, eikä ole mitään tiettyä tasoa. Että tässä käytännössä aggressiivinen swing tradaaja voisi ottaa semmoisen, että kun nähdään se 1-2 päivän pullback, koska silloin ollaan edelleenkin näiden liukuvien keskiarvojen yläpuolella, niin siihen pieneen pullbackiin osto ja aika tiukka stoppi sitten, jos valuttaisiin molempien näiden nopeampien liukuvien keskiarvojen alapuolelle. Että se on ehkä niinku semmoinen trade, minkä itse voisin ottaa tässä, mutta ennemmin haluaisin nähdä sen vaikka bull flagin muodostuvan tähän, jonka breakoutin ottaisin mieluummin kuin sen, että ostaa vähän niin kuin sokeasti semmoista pullbackia. Sitten tarkastelkaa sellaista nimeä kuin Harvia, koronavuosien raketti, joka teki viime vuonna kunnolla turskaa. Onko pohjat jo löytynyt? Siltä ehkä näyttäisi. Vai onko? 200 päivää SMA saavuttaa kovaa tahtia, painaako se kurssin uusiin pohjiin vai breikataanko siitä ja lähdetään kohti uusia huippuja? Joo. Tämä on tämä yleinen ilme monessa yhtiöissä, että miltä nämä on näyttänyt, ja tosiaankin onko pohja saavutettu, se on hyvin todennäköistä, että näissä monissa se vahva liike, mikä nähtiin, niin se oli se pohja, ja nyt tämä pomppu, mikä ollaan saatu, niin ennemminkin toimii nämä isommat pullbackit sitten ostopaikkoina. Se on niin kuin mun lähtökohtainen näkemys. Tämä niin kuin taso, missä nyt ollaan, kun ollaan pompattu tuolta jo alle 13 eurosta 19 euroon, niin ei ole tällä hetkellä niin kuin paras ostopaikka, että ennemminkin halusin ostaa semmoista niin kuin selvää pullbackia, että tässä vaiheessa se voisi olla ehkä tähän niin kuin näiden liukuvien tasoille suurin piirtein, jolloin se stoppi voisi olla tässä edellisen pohjan alapuolella, tai sitten jos markkinoilla nähdään isompaa pudotusta, niin jonnekin tämän niin kuin vielä selkeästi alemmille tasoille. Et se riski tässä on tosiaankin justi se kuten
kysyjä toteaa, että laskeva 200 liukuva keskiarvo jossain vaiheessa saavuttaa ton hinnan ja mahdollisesti painaa sen niin kuin alaspäin takaisin. Ja tästä on mun mielestä hyvä esimerkki, jos katsotaan Alibabaa, että mitä tässä on tapahtunut oikeastaan niin kuin, siinä vaiheessa, kun ollaan näistä niin kuin hyvin ylimyydyistä tilanteista vihdoinkin saavutettu se 200 liukuva keskiarvo, joka on laskussa, että se on uudestaan painanut sen hinnan tosiaankin laskutrendiin. Ja tämä on se riski, mitä monissa näissä yhtiöissä voi nyt tapahtua. Alibaba oli myös yksi näistä yhtiöistä, mitä pyydettiin analysoimaan tässä. Niin tässä ollaan käytännössä vähän pidemmällä tässä laskutrendissä, että koska se on alkanut aikaisemmin ja tämä on kestänyt niin kuin Alibabassa käytännössä niin kuin yli 2 vuotta, tämä laskutrendi, niin siinä on ehtinyt tapahtumaan jo se, että tämä 200 liukuva keskiarvo on niin kuin saanut sen kerran kiinni tämän vahvan laskun jälkeen, ollaan painettu vielä uusiin pohjiin, sen jälkeen ollaan hakattu uudestaan tämä 200 liukuvaa keskiarvoa ja nyt sitten noustu viimeisten viikkojen aikana tähän 200 liukuvan keskiarvon päälle, jolloin nyt tämä tekninen kuva alkaa huomattavasti paranemaan, koska tämä laskeva 200 liukuva keskiarvo on kääntymässä nyt sivuttain liikkuvaksi, ja nämä lyhyemmät liukuvat keskiarvot ensimmäistä kertaa koko tämän laskutrendin aikana on nousemassa tänne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, jolloin Alibabassa taas ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että tämä on mahdollisesti kääntymässä jo uuteen nousutrendiin tämä osake, kun siellä niin kuin Harvian puolella tämä näyttää vielä siltä, että tämä vaatii aikaa, kunnes tämä niin kuin pääsee siihen niin kuin vahvaan trendiin, joka vaatii sen, että eka tämä 200 liukuva keskiarvo tosiaankin kääntyy sivuttain sen jälkeen nousevaksi ja sitten siinä vaiheessa, kun se hinta nousee sen 200 liukuvan keskiarvon päälle ja kaikki nämä liukuvat keskiarvot pääsee sinne sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin ollaan siinä potentiaalisessa nousutrendissä, että Alibaba alkaa olemaan siellä jo, Harvia on vielä kaukana siinä, mutta tässäkin voi toki olla hyviä niin kuin trade-paikkoja tässä välissä, mutta se varsinainen niin kuin nousutrendi on vielä kaukana tässä Harvia-osakkeessa. Kurkataan vielä viimeinen Suomi-osake, eli tämä on tällainen kiitos videosta, no ensinnäkin kiitoksia siitä. Tokmanni vaikuttaa teknisesti mielenkiintoiselta. Vuoden 2017 huiput maaliskuussa, tätä hintatasoa testattu viime vuonna kesä- ja heinäkuussa, lokakuussa ja joulukuussa. Mihin seuraavaksi? Joo, tosiaankin tässä on sama tarina kuin noissa monessa muussa osakkeessa, eli ollaan tosi rajusti lasketeltu alaspäin. Ollaan selkeästi löydetty pohja, joka on pitänyt nyt käytännössä 1, 2, 3, 4 kertaa, eli aika vahva taso tuossa 11 euron tasoilla. Ja tässäkin ollaan lähempänä sitä Alibaban tilannetta, eli tosiaankin ollaan kerran tultu tähän 200 liukuvalle keskiarvolle, koska se on laskeva, niin se on painanut vielä kerran hinnan laskuun, mutta mitä useampi kerta tähän 200 liukuvaan keskiarvoon osutaan, niin siitä varmasti päästään silloin läpi, jolloin se tekninen kuva alkaa pikkuhiljaa ja hyvinkin nopeasti paranemaan siitä. Että käytännössä, niin kuin, jos pitäisi miettiä tuon Harvia ja Tokmannin väliltä, niin tämä Tokmanni näyttää niin kuin paljon potentiaalisemmalta sen suhteen, että se olisi nousemassa mahdollisesti siihen nousutrendiin ainakin nopeammin kuin se Harvian osake. Eli tässäkin mahdollisuudet on oikeastaan se, että pelaa tätä pohjaa vastaan. Ollaan nähty niin monta reaktioa tästä, että tämä on niin kuin järkevä paikka laittaa se oma stoppi. Eli voidaan, jos nähdään muutaman päivän laskuliike, niin lähteä ostamaan ja laittaa stoppi tänne pohjan alapuolelle. Tai sitten odotetaan sitä, että noustaan tähän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, tehdään mahdollisesti sitä bullflagia tai jotain muuta kuviota ja ostetaan se breakout siitä kuviosta, jolloin sitten ollaan selkeästi jo kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella ja päästään siihen 200 päälle tekemään semmoista liikettä, joka kääntää sen varmaan sitten sivuttain sen keskiarvon ja toivon mukaan sitten se kääntyy siitä se osaken nousutrendiin. Sitten jos hurautetaan vielä Jenkkilän puolelle, niin mitä mieltä Applen osakkeen hinnasta? Kuukausikynttilä päälle ja asteikko logaritmille. Ilmeisesti tarkoitetaan, että logaritminen asteikko tähän näin. Näyttää, että hinta on noussut noin 20 vuotta putkeen ilman isompia korjauksia. Spekuloida voisi, onko nyt huippu nähty ja tästä alkaisi korjausliike. Joo, no kuukausigraafilla tietysti kun tarkastellaan, niin silloin niillä fundamenteilla alkaa olla aika iso merkitys siinä että mihin suuntaan yhtiön kurssikehitys menee, ja Applen suhteen voidaan todeta, että ilmeisesti fundamentit on parantunut tässä viimeiset parikymmentä vuotta, ja tulosta ollaan tehty koko ajan kasvavassa määrin, kun osakekurssi näyttää siltä, että se seuraa aika nätisti oikeastaan 50 liukuvaa keskiarvoa ja kaikki pullbackit siihen 50 liukuvalle niin on ostettu ja osake tekee aina uusia ATH-lukemia. No se, että ollaanko huiput nähty, sitä on vaikea spekuloida, mutta niin kuin jos katsoo noita kaikkia
megacap-yhtiöitä, niin oikeastaan Applehan niistä on laskenut vähiten omasta huipustaan, että siinä mielessä Applessa ollaan nähty semmoista suhteellista vahvuutta suhteessa itse indeksiin sekä muihin näihin megacap-yhtiöihin, että keskimäärin ne yhtiöt, jotka kurssilaskuissa näyttää suhteellista vahvuutta, niin ne siinä tulevassa nousussa on myös suhteellisesti vahvempia ja saavuttaa sitten taas uudet huiput aikaisemmin. Että ainakaan toistaiseksi tämä Applen kurssikehitys ei anna viitteitä siitä, että tämä olisi mitenkään niin kuin erityisen heikko, että ennemminkin sen suhteellisen vahvuuden kautta voidaan lukea sitä, että todennäköisemmin tämä nousee vahvemmin kuin muut siinä vaiheessa, kun ja jos kurssi nousua nähdään tuolla indeksien puolella. Mutta lyhyellä aikavälillä, jos katsotaan tätä päivägraafia, niin tämä on rikkonut alaspäin tämmöisen selkeän niin kuin nousevan trendilinjan, ja nyt kun tämä on kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella, niin lyhyellä aikavälillä päivägraafilla tämä on kyllä toistaiseksi heikon näköinen, että tässäkin olisi niin kuin härkälasien kautta tarkastellen niin hyvä nähdä, että jonkunlainen pohja muodostuisi tänne, ja nämä liukuvat keskiarvot kääntyisi nousuun, kun ne on nyt kaikki laskussa. Et siinä mielessä tämä on niin kuin enemmän shorttikandidaatti siitä näkökulmasta, miltä tämä lyhyellä aikavälillä näyttää, koska tämä tekninen asetelma on niin heikko, mutta johtuen siitä, kuten sanoin, että on ollut suhteellisesti muita vahvempi, niin tämä ei ehkä ole kuitenkaan se paras shorttikandidaattikaan. Et ennemminkin riippuen siitä, että kumpien lasien läpi tätä kattoo, niin shorttikandidaatteja kannattaa etsiä niistä yhtiöistä, jotka ei ollut näin vahvoja kuin Apple, ja sitten taas, jos hakee härkäkeissin kautta tätä, niin ennemmin haluaisin nähdä tässä selkeää paranemista tässä teknisessä kuvassa ennen kuin ottaisin tähän mitään tradea. Eli tosiaankin hinnan pitää nousta jonkun aikaa ennen kuin ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella tai ainakin noiden nopeampien liukuvien keskiarvojen yläpuolella. Sen jälkeen jonkunlaista pullbackista voi miettiä sitä ostopaikkaa, ja siinä vaiheessa, kun ollaan tietysti noustu, tarkoittaa sitä, että meillä on joku selkeä pohja täällä, mitä voi käyttää myös niin kuin stop-loss-tasona sitten tässä osakkeessa. Mutta sitten se kaikkein pyydetyin osake, eli Tesla. Ei katsota sitä nyt tässä jaksossa, koska meillä on ensi viikolla tulossa oikein kunnon niin kuin Tesla-pläjäys. Meillä on tulossa hyvä vieras sinne paikalle, niin puidaan Teslan osaketta silloin fundan ja teknisen analyysin ja oikeastaan kaiken muunkin kautta, että silloin kannattaa olla kuulolla, jos Teslasta haluaa kuulla lisää. Tervetuloa taas salkkukatsauksen pariin. Tällä kertaa niin tables have turned. Sulla Jukka indeksin takana tämä sun salkun kehitys. Mitä on tapahtunut? Joo, tosiaankin tuo Tesla pikkasen paino salkkuu alaspäin. Eihän toi joku miinus 0,5% toi salkku nyt YTD, eli aika nollissa voisi sanoa. Ja nyt perjantaina laitoin salkkuun täytettä. Eli tosiaankin odotuksessa oli se, että nähdään toi breakoutti, mikä saatiinkin, mutta nyt toi tilanne ei näytä ihan yhtä selkeältä kuin semmoisen vahvan vihreän kynttilän jälkeen, mutta edelleenkin niin kuin se oma näkemys on enemmän härkäsempi, joten jopa 80% tällä hetkellä salkun sijoituspaino, eli ei usein ole, jos katsoo vaikka viime vuotta, niin näin paljon ollut osakkeita salkussa, ja siten niin kuin kuvaa sitä omaa näkemystä, että se on aika härkämäinen, ja katsotaan, että meneekö sitten vai saveen tällä kertaa, että varmaan se torstai-inflaation luku on niin kuin se merkkaavin tekijä tässä, että miten tämä näkemys onnistuu, mutta mennään vahvalla longipainolla tästä eteenpäin ja katsotaan, että tuoko se hyvän startin tähän vuoteen vai lähdetäänkö hakemaan taas kuopan kautta sitä vauhtia sitten ylöspäin. Mutta sulla on lähtenyt vuosikäynti aika mukavasti, eli salkku melkein 4% plussalla ja selkeästi indeksin yli, eli ilmeisesti noin uraaniosakkeet ja nuo yhtiöt, mitä sulla on salkussa, niin on performoinut selkeästi indeksejä paremmin tässä. Se on just näin. Tämä on varmaan historiallinen hetki, että mulla on salkku sekä sun salkkua että indeksiä parempi. Tämä kannattaa nyt kaikkien katsojien merkata muistiin. Siellä ei ole mitään muutoksia tapahtunut. Edelleen iso käteispaino, vähän semmoinen pieni pelko perseessä, että jotain tapahtuu markkinoilla, en sen takia ole sen isommin lähtenyt vielä markkinoille mukaan. Sitten kun ollaan niiden liukuvien keskiarvojen päällä suurimmassa osassa indeksejä, isoja indeksejä, niin ehkä sitten voi sitä longipainotusta sitten nostaa salkussa, mutta tällä hetkellä vielä mennään tällä, ja no, ne uraaniosakkeet, ne on lähtenyt hyvin lentoon nyt tänä vuonna. Ilmeisesti myös tekkifirmat on aika hyvin lähtenyt. Tuossa oli yhdellä kaverilla niin joku 20% YTD, vaikka ei tässä ole kuin ihan pari pörssiviikkoa vasta ollut takana. Ilmeisesti kaikki noi
viime vuoden hakatut, niin ne on nyt sitten ainakin jonkinnäköistä pomppua ottanut, mutta saa nähdä sitten, että kestääkö se kuinka pitkään tai kestääkö ollenkaan. Mutta varmaan sitten sen ensi viikkoisen Tesla-jakson jälkeen, niin mietin sitten, että pitäisikö Teslaa lisää salkkuun vai vedetäänkö sortiksi se, koska tosiaan ensi viikolla meillä on kova Tesla-vieras paikalla, kannattaa se jakso katsoa, ja tällä kertaa ei varmaan enää tän enempää, mutta katsotaan niitä osakkeita, mitä olette laittanut kommenttikenttiin, niin katsotaan niitä myös jatkossa, ja pistäkää kommenttia sinne, mitä osakkeita haluaisitte katsoa tuolta teknisen analyysin osiossa, muistakaa pistää peukkua, ihan vaan vaikka tsemppipeukku tälle mun salkukehitykselle, vaikka eihän tämä mikään kilpailu ei ole, niin nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Morjens.